kysymykset varmaan ohjautuvat sitten siihen suuntaan. Tässä ensi viikon lopulla alkaa virallisesti hallitustunnustelut ja niitä lähtee vetämään Petteri Orpo, kokoomuksen puheenjohtaja. Ja oikeastaan tässä on kaksi mahdollista hallituspohjaa. Toinen perustuu kokoomuksen ja perussuomalaisten pohjalle ja toinen taas kokoomuksen ja SDPn pohjalle. Ja varmasti tässä tiedotustilaisuudessa kysytään niitä kynnyskysymyksiä, mitä SDP esittää sitten Petteri Orpolle. Mutta siirrytään nyt seuraamaan ja odottamaan sitä, että Marin saapuu paikalle ja mikä tämän tiedotustilaisuuden anti on. No niin, hyvät ystävät, tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen. Ensinnäkin totean, että jätän hallituksen eronpyynnön huomenna. Asia on koordinoitu yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanslian, tasavallan presidentin kanslian välillä, ja tässä asiassa on konsultoitu oikeuskansleria. Etenemme aivan normaalissa järjestyksessä tämän suhteen. Yleensähän hallitus on jättänyt eronpyyntönsä sen jälkeen, kun vaalitulos on vahvistettu, ja näin on, joten toimitusministeristö aloittaa nyt työnsä. Ja sitten päivän varsinaiseen aiheeseen. Minulla on ollut suuri kunnia johtaa hallitusta sen pääministerinä viimeiset 4 vuotta. Nämä ajat ovat olleet poikkeuksellisen vaikeita. Hankalia on suoraan tunnustettava, että myös oma kestokykyni ja kantokykyni on välillä näiden vuosien aikana ollut koetuksella, mutta päällimmäisenä on kiitollisuus siitä, että olen saanut tätä työtä tehdä ja tätä maata johtaa yhdessä hallituskumppaneiden kanssa. Haluan myös antaa aivan erityisen kiitoksen hallituspuolueiden johtoviisikolle, Annikalle, Marialle, Liille ja Anna-Maijalle siitä yhteistä työstä, mitä me olemme näiden vuosien aikana tehneet. Suuri kiitos teille kaikille. Tietenkin haluan myös kiittää puolueen jäseniä, kaikkia meidän eduskuntavaaliehdokkaita, puolueen työntekijöitä, tukiryhmiä siitä uskomattomasta kampanjasta, jota me olemme tänä keväänä tehneet. Me olemme kohdanneet tuhansia ihmisiä ja keskustelleet heidän kansansa. Saanut kansalta myös vahvan tuen työllemme maan asioiden hoidossa. SDP kasvatti kannatustansa ja paikkamääränsä, ja tästä tietenkin olen puolueen puheenjohtajana erityisen tyytyväinen ja kiitollinen. Haluan myös kiittää puolueen johtoa siitä yhteistä työstä, jota näiden vuosien ja tämän kampanjan aikana on tehty. Olen kuitenkin tullut siihen johtopäätökseen, että en pyri jatkamaan SDP-puheenjohtajana tulevassa puoluekokouksessa, joka pidetään syyskuussa. Nyt haluan antaa mahdollisuuden niille ehdokkaille harkita mahdollista ehdokkuutta puolueen puheenjohtajaksi, ja haluan myös antaa tähän aikaa, koska meidän pitää asettaa puheenjohtajaehdokkaat toukokuun alkuun mennessä, jotta puolueessa sitten on mahdollisuus järjestää jäsenäänestys tulevasta puheenjohtajasta, jos puolue näin päättää. Olen itse saanut johtaa puoluetta ja työ on ollut monellakin tapaa erittäin merkityksellistä ja minulla on ollut suuri kunnia tätä tehdä yhdessä muiden kanssa. Nyt on kuitenkin tullut jälleen aika astua takaisin riviin yhdessä muiden puolueen jäsenten kanssa ja pois tästä puheenjohtajan paikalta.
Tietenkin asiat siihen asti rullaavat aivan normaalilla tavalla. Toimitusministeristö jatkaa työtänsä. Minä jatkan toimitusministeristön pääministerinä siihen asti, kunnes uusi hallitus on muodostettu. Ensi viikolla sitten eduskunta nimeää hallitustunnustelijan ja tunnustelija aloittaa oman työnsä. Ja näihin tunnustelijan kysymyksiin myös SDP vastaa minun johdollani, eli aivan normaalissa järjestyksessä tästä tähänkin eteenpäin sitten edetään. Eli ei suurta dramatiikkaa, mutta halusin nyt ilmoittaa jo ajoissa omista aikeistani niin, että mahdollisilla seuraajilla on sitten mahdollisuus tykönänsä pohtia, ovatko he käytettävissä tämän upean kansanliikkeen johtoon. Kiitoksia. Hannu Tikkala Yle, kysyisin ensimmäisenä ehkä sitä, että kun nämä hallitustunnustelut ovat nyt lähdössä käyntiin, niin vaikuttivatko ne millään tavalla tähän päätökseen, kun ajatellaan, että kokoomus kuitenkin lähtee vetämään näitä tunnusteluita? Tämä ei varsinaisesti vaikuttanut päätökseen. Olin tietenkin pyrkimässä jatkokaudelle pääministerinä. Me pyrimme voittamaan vaalit, tulemaan maaliin suurempana puolueena ja minä tietenkin pyrin saamaan jatkomandaatin tähän tehtävään ja työhön. Lopullinen päätös omalta osaltani kypsyi tämän viikon alussa vaalituloksen jälkeen ja tähän ei vaikuttanut sinänsä se, että kenen johdolla tunnusteluita käydään. SDP vastaa omista lähtökohdistansa näihin hallitustunnustelijan kysymyksiin ja etenemme tässä ihan normaalissa järjestyksessä. Antuunenberg, MTV-uutiset. Näetkö mahdollisena, että jatkaisit ihan rivikansanedustajana täällä? Minun on tarkoitus ensi viikolla valtakirja ottaa vastaan ja jatkaa työtä kansanedustajana. Kiitän äänestäjiä siitä valtavasta luottamuksen osoituksesta, minkä myös henkilökohtaisesti vaaleissa sain. Hanna-Maria Honen Iltalehdestä. Jos SDP päätyisi hallitukseen, niin ottaisitteko kuitenkin vastaan ministerin paikan? En pidä sitä kovinkaan todennäköisenä. Käydään ensin hallitustunnustelut, neuvottelut, sen jälkeen näistä asioista keskustellaan, mutta en pidä todennäköisenä sitä kyllä, että olisin itse tuossa ministeririvissä mukana. Suvi Hautanen, Ilta-Sanomat. Aiotteko johtaa SDP:n osalta hallitustunnusteluja ja mahdollisia hallitusneuvotteluja? Kyllä aion. SDP:llä on puoluehallituksen kokous huomenna, jossa käymme läpi omia lähtökohtiamme hallitustunnusteluihin. Markku Huusko, Uusi Suomi. Teittekö tämän päätöksen vetäytyä SDP:n puheenjohtajuudesta jo ennen vaaleja niin, että jos SDP ei sijoitu ensimmäiseksi, niin aiotte vetäytyä? Tällaistakin huhua on kuulunut. Lopullisen päätöksen tein tällä viikolla vaalien jälkeen. Toni Viljelma Lännenmeriasta. Aika poikkeuksellinen päätös, kun vaali-iltana kerroitte kuitenkin voittaneen ne vaalit. Voisitteko kertoa tarkemmin, että miksi päädyitte tähän johtopäätökseen? SDP voitti vaalit, oli vaalien yksi voittajista, me kasvatimme kannatusta, paikkamäärää, olen tuloksesta iloinen, vaikka se ei tällä kertaa riittänytkään ykkössijaan. Ja jatkan tietenkin SDPn toimijana tämän kansanliikkeen parissa ja minulla on virtaa tätä yhteistä joukkuetta tukea, mutta nyt omalta kohdaltani oli aika astua pois edestä takaisin riviin yhdessä muiden kanssa. Uskon, että puolue saa tulevaisuudessakin hyvän puheenjohtajan ja toivottavasti kaikki hänen takanaansa sitten täysillä työtä tekevät. Syitä on tietenkin monia tällaiseen päätökseen aina. Nämä ovat olleet poikkeuksellisen vaikeita vuosia, raskaita aikoja ja nyt kun vaalitulos oli tällainen, niin katson, että minulla on myös mahdollisuus oman elämäni lähtökohdista ja näkökulmista tätä harkintaa tehdä ja avata uusi sivu omassa elämässäni. Teemu Muhonen, HS. Kuinka kovasti SDP nyt ylipäätään haluaa hallitukseen? SDP on tietenkin valmis hallitusneuvotteluihin. Meillä on omat tavoitteemme. Me olemme tiukkoja neuvottelijoita. Emme me peräänny meidän omista tavoitteistamme, mutta kyllä me olemme yhteistyökykyinen puolue, joka on monet kerrat Suomen historiassa hallitusvastuuta kantanut. Niin tässä Petteri Orpo eilen sanoi, maanantaina sanoi tiedotustilaisuudessa, että nämä työllisyyskeinot pitää olla tällaisia VM-verifioimia. Käykö tämä teille, että nimenomaan tämän tyyppisillä keinoilla sitten pyritään saamaan tämä työllisyystavoite ja sitä sopeutusta aikaiseksi? Tällä hallituskaudella me olemme tehneet
ison joukon työllisyystoimia, joissa on ollut käytetty valtionvarainministeriön verifioimia lukuja niin talouden näkökulmasta kuin työllisten määrän näkökulmasta. Eli ei työllisyystoimien teko ole sosiaalidemokraateille suinkaan vierasta, vaan sitä olemme tehneet koko kuluvan kauden. Susanna Jinman HBL:stä. Miksi tämmöiset rauhallisemmat ajat nyt ei houkuttele puoluejohtajan tehtäviin? Voitko vähän paremmin perustella? Kuten sanoin, nämä kuluvat vuodet ovat olleet raskaita. Ne ovat olleet myös henkilökohtaisesti raskaita. Ja joskus myös joitakin ovia pitää sulkea, jotta sitten uusia on mahdollista tulevaisuudessa avata. Aloitan kansanedustajan työni ensi viikolla ja toivon mukaan saan elää myös vähän rauhallisempaa elämää, kun nämä vastuut väistyvät. Miksi et informoinut omaa puoluehallitusta tästä ennen kuin nyt kerrot näin julkisesti siitä? On tullut kritiikkiä heidän keskuudesta. Olen informoinut puoluehallituksen ennen tätä tiedotustilaisuutta myös eduskuntaryhmän ja keskustellut puoluejohdon kanssa. Oletko saanut kritiikkiä SDP:n sisältä? Onko tämä se syy, miksi nyt päädyt tähän? Päinvastoin SDP:n sisältä olen saanut valtavan paljon kannustavaa, kiittävää palautetta ja haluan myös omalta osaltani kiittää koko puolueen jäsenistöä siitä yhteistä työstä, mitä me olemme tehneet. Me olemme kansanliike, me toimimme yhdessä, asetamme tavoitteet yhdessä, teemme työtä yhdessä ja sitten puolueen kärkihahmot aika ajoin vaihtuvat. Tämä kuuluu puolueen sisäiseen demokratiaan ja jokainen sitten harkitsee, onko käytettävissä näihin vastuullisiin tehtäviin, jotka ovat monellakin tavalla erittäin hienoja tehtäviä. Ja kyllä kannustan eri tahoja harkitsemaan, ovatko he käytettävissä puheenjohtajaksi ja ilmoittautumaan reippaasti ehdolle. Mielestäni olisi varsin hienoa, jos meillä olisi useita ehdokkaita, saisimme järjestettyä ensimmäistä kertaa myös jäsenäänestyksen puolueen keskuudessa, mutta tämä on sitten jokaisen itse harkittava, ovatko he käytettävissä. Suvi Autanen, Ilta-Sanomat. Oletteko kiinnostunut kansainvälisistä tehtävistä, esimerkiksi komissaarin paikasta? Pidän hyvin selvänä sitä, että päähallituspuolue tulevaisuudessakin, kuten tähän asti, tuon komissaarin tehtävän ottaa nimitettäväksensä. Eli en kyllä näe, että sosiaalidemokraateille tällaista tehtävää olisi tulossa. Entä muita kansainvälisiä tehtäviä? Minulle ei ole tarjottu mitään muita kansainvälisiä tehtäviä. Otan ensi viikolla tuo valtakirjan vastaan ja aloitan kansanedustajana tai jatkan kansanedustajan työtäni. Toni Viljama Lännenmediasta. Otitte aika kovasti yhteen Petteri Orpon kanssa tuossa vaalikampanjassa. Tuliko joistakin muista puolueista tai jopa omasta puolueesta viestiä, että teidän olisi parasta väistyä, jotta SDP pääsisi hallitukseen? Ei, tällaista viestiä en ole yhtäkään saanut. Niin tuossa Petteri Orpo tosiaan kuvasi, että ryöväsitte muilta hallituspuolueilta ääniä vaalien aikana ja SDP-piirissä on pahoitettu tästä mieltä. Millaisen lähtökohdan tällainen keskustelu ja avaus antaa sitten hallituksen muodostamiselle SDP ja kokoomuksen väliin? Minun mielestäni kertoo enemmän tuon lausunnon antajasta se, että kuvataan demokraattisia vaaleja ryöväämiseksi. Vaaleissa jokainen puolue kampanjoi omilla teemoilla, omilla tavoitteillansa ja pyrkii saamaan kansan luottamusta ja äänestäjät sitä luottamusta, joko antavat tai eivät anna. Sosiaalidemokraatit kampanjoivat omilla teemoilla ja minä olen erittäin kiitollinen siitä, että näinkin iso joukko suomalaisia meitä äänesti ja meille halusi tukensa ja luottamuksensa antaa. Ei yksikään puolue omista äänestäjien ääniä. Ne pitää aina kerätä jokaisessa vaalissa erikseen ja saada kansalta se luottamus ja tuki. Saila Kyttyä STT:stä. Mitkä on SDP:n kynnyskysymykset hallitukseen menosta näin vaalien jälkeen? Näitä me tulemme huomenna puoluehallituksessa käsittelemään, mutta kuten olen jo vaalikampanjan aikana todennut, niin sosiaalidemokraatit eivät halua leikata sosiaaliturvasta, eivät koulutuksesta, eivätkä sosiaali- ja terveyspalveluista. Kyllä nämä varmasti ne meidän ydinkynnyskysymykset ovat. Oletteko käytettävissä SDP:n presidenttiehdokkaaksi? En ole käytettävissä, olen tämän moneen kertaan todennut. Koska te informoitte puoluehallitusta ja eduskuntaryhmää tästä päätöksestä, ne vetäytyy SDP:n puheenjohtajuudesta? Juuri ennen tätä tiedotustilaisuutta.
Hanna-Maria Ahonen, Iltalehti. Mikä on mielestänne perintö, jonka jätätte SDP:n tulevalle puheenjohtajalle? Eli mikä onnistui kaudellanne, mikä olisi voinut onnistua paremmin? Mielestäni puolue on yhtenäisempi kuin varmaan koskaan historiansa aikana. Toivottavasti tämä yhtenäisyys myös säilyy tulevan puoluejohdon alaisuudessa. Itse olen valmis tukemaan 100-prosenttisesti tulevaa puoluejohtoa, riippumatta siitä, ketä henkilöitä puoluekokous siihen tehtävään valitsee. Puolue on tällä hetkellä yhtenäinen, meidän linjamme ja viestimme on hyvin kirkas. Meillä on erittäin hyvä henki myös puolueen sisällä, on kyse sitten puoluejohdosta, eduskuntaryhmästä tai kentästä hyvin laajasti. Ja toivon, että tämä on se perintö, mikä myös tulevaisuudessa säilyy. Haluan kutsua jokaisen suomalaisen mukaan sosiaalidemokraattiseen liikkeeseen rakentamaan parempaa maailmaa. Ette tuossa avanneet noita kynnyskysymyksiä, mutta onko se kynnyskysymys edelleen, että 6 miljardin menosäästöt eivät teille käy seuraavan hallituskauden aikana? No en kyllä näe, että sosiaalidemokraatit menisivät hallitukseen, joka tekisi 6 miljardin leikkaukset. Ei tämä olisi millään tavalla yhteensovitettavissa meidän tavoitteidemme tai vaaliohjelmamme kanssa, eli sellaista hallitusta tuskin tulee muodostettua, mutta kyllä me vastaamme näihin kysymyksiin, mitä hallituksen tunnustelija eri puolueille lähettää, ja näihin kaikkiin saadaan sitten vastaus myöhemmin. Onko ollut teihin yhteydessä vielä? Ei kokoomuksen puoluetoimistolta ennen vaaleja eikä vaalien jälkeen kovin aktiivisesti ole sosiaalidemokraattien puoluetoimistolle soitellut. Huomasin, että Petteri Orpo oli yrittänyt tänään soittaa. Varmaan huomasin, että tiedotustilaisuutta pidetään ja sitten tuli kiire yhteydenottoon. Aion tästä tiedotustilaisuuden jälkeen hänelle soittaa takaisin ja kuulla, mitä asia hänellä on. Vielä näistä sopeutuksista. Voisiko SDP mennä hallitukseen, joka tekisi 6 miljardin sopeutukset, josta noin 2-3 miljardia olisi leikkauksia? Hyvät ystävät, kaikkiin näihin kysymyksiin myöhemmin saadaan vastauksia. Meillä on huomenna SDP:n puoluehallituksen kokous, jossa me käsittelemme näitä kysymyksiä ensin yhdessä. Ensi viikolla sitten hallitustunnustelija lähettää kysymyksiä puolueille. Sosiaalidemokraatit, kuten muutkin puolueet, niihin vastaavat. Sen jälkeen aloitetaan jollakin joukkueella hallitusneuvottelut ja neuvotteluista sitten jonkinnäköinen tulos joko tulee tai sitten vaihdetaan kokoonpanoa ja jossakin vaiheessa Suomen joka tapauksessa hallitus muodostetaan ja kun se hallitus on muodostettu ja ohjelma sovittu, niin siitä varmasti myös sitten lehdistöä informoidaan. En koe millään tavalla tarkoituksenmukaisesti nyt etukäteen erilaisia skenaarioita jossitella tai pohdiskella. Neuvottelut käydään aina useiden puolueiden välillä ja silloin pitää olla kykyä yhteisiä ratkaisuja hakea. Toni Viljamaan Lännenmediasta. Joissakin yhteyksissä on spekuloitu jopa 3 suuren hallitusta, perussuomalaiset, kokoomus, te, SDP. Näettekö tällaisen mahdollisuutena? En pidä sitä kyllä mitenkään todennäköisenä vaihtoehtona. Ylipäätänsä itse veikkaan, kuten veikkasin ennen vaaleja, että oikeistohallitusta Suomeen todennäköisesti ollaan muodostamassa. Perussuomalaista kokoomus jo vaalikamppailun aikana lähentyivät toisiansa monissa kysymyksissä. He jakavat yhteisen käsityksen näistä kovista leikkauksista ja monista muistakin kysymyksistä, mutta SDP on totta kai valmis neuvottelemaan. Meillä on omat näkemyksemme, me pidämme niistä kiinni, mutta ei kompromissien tai yhteistyön hakeminen meille mitenkään vieras asia ole. Me olemme toimineet erilaisissa kokoonpanoissa Suomen historian aikana ja kykenemme siihen vastakin. Kallionpää, MTV-uutiset. Aiotteko tehdä niin sanotusti sipilät ja istua 4 vuotta rivikansanedustajana vai oletteko valmis puhemieheksi, mahdollisesti ministeriksi tai europarlamentaariksi? En lähde tässä kohtaa tällaisia spekulaatioita laisinkaan käymään. Aloitan kansanedustajan tehtävät ensi viikolla ja kukaanhan meistä ei tulevaisuuttamme tiedä. Jokaisesta päivästä pitää olla kiitollinen ja jokainen päivä pitää yrittää niin hyvin hoitaa kuin suinkin pystyy. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia. Niin, täällä tosiaan kuultiin isoja uutisia. Sanna Marin päättää vetäytyä SDP-puheenjohtajan paikalta. Ja se vetäytyminen tapahtuu sitten tuossa seuraavassa puoluekokouksessa, joka pidetään syksyllä. Marin kuitenkin vetää nämä hallitustunnusteluvaiheen ja mahdollisen hallitusneuvotteluvaiheen puolueen puolesta, mutta sen jälkeen on asettautumassa syrjään. Tässä myös
tiedotustilaisuudessa toimittajat paljon kyselivät myös tästä hallituksen tunnustelusta ja miltä se tällä hetkellä näyttää. Ja Sanna Marin sanoi, että hirveästi kokoomuksesta ei olla puolueeseen oltu yhteydessä, mutta tänään Petteri Orpo oli hänelle soittanut. Hän ei ole vielä siihen vastannut, mutta ilmeisesti tämä tiedotustilaisuus ja se, että siinä ei oikein sanottu, että mikä tämä tiedotustilaisuuden sisältö on, niin on vaikuttanut tähän asiaan, että Orpo on ollut sitten Marinin yhteydessä. Marin kuitenkin vakuutti, että SDP on valmis neuvotteluihin ja on valmis menevään seuraavaan hallitukseen, jos vaan ohjelmasta ja sisällöstä päästään sopuun. Tietenkään tällaiset 6 miljardin euron leikkaukset eivät heille sovi, mutta toisaalta kokoomuskaan ei taivaan sellaisia ole ehdottanut, vaan sopeutusta sitten 6 miljardin euron edestä seuraavan hallituskauden aikana. Mutta tämä tiedotustilaisuus tosiaan alkaa täällä olla ohi ja kiitos, että seurasitte tätä meidän kanssamme ja palaamme sitten seuraavalla kerralla eri aiheella asiaan.